Reipasta päivää, mitä tänään tehdään? Tänään hoidetaan jarrut kuntoon. Kyllä, autetaan ystävä hädässä. Tuu mukaan. Oh. Jopa me valelääkärit lähdetään liikkeelle diagnoosista. Ride, kerro, mitä sinua vaivaa? No ongelma on tietenkin löysät jarrut, eli jarrut tuntuu siltä, että ne ei jarruta kunnolla. Okei, eli ne ei ota, vaan siis se tuntuma on huono. Tuntuma on huono ja joutuu pumppaamaan. Ja kauan tämä on tuntunut? No talven aikana on ilmennyt tää. Siis mä viime keväänä ne ilmasin, mutta se ei auta. Tai sit mä en vaan osannut. Jompikumpi. Okei. Sulla on normijarrut, niin toi on ihan kahvassakin. Tää ei oo niin paha. Ei niin, mutta se tuntuu vähän semmoiselta. Niin. Ihan ok, mutta mä luulen, että sulla on vaan ilmaa. Sulla on ilmavaivoja. Sen takia sun olo on mikä on tässä jarruissa. Ikävä tunnelma. Joo. Mitkä SRAMit nää on? ASX Explorer jotain. No onks mun samat tois mun karkkipyörässä? Oh. Onko? Noniin. Hyvä, että joku muu tietää. Nyt mä näytän sulle, mikä tekee musta ikään hirveen hikipingon. SRAMin ilmaus. Joo. Sitten nämä menee niinku tällaista Haze-ilmaus. Shimano-ilmaus. Mulla on kaikki siis tälle niinku laatikoissa, koska elämästä ei tulisi muuten mitään. Onks vähän särmää? No mitä lääkäri epäilee? Lääkäri epäilee vaan, että sulla on ilmaa. Tai sit sulla on niinku, en mä nyt tiedä, voihan jarrupalatkin mennä ihan huonoksi. Mutta ainakin me saadaan tää huono jarrutustuntuma, kun saadaan veke, niin sitten siitä tulee ihan uusi. Ei nää ole pahan näköisiä, vaikka nää on niinku kieltämättä niinku saastaset. Mutta olen nähnyt pahempia. 55.1, huom. Ja torksilla mennään. Tietysti mä en tykkää torksista. Mikä torkseessa on vikana? No, mä en ymmärrä torksia, koska mä oon siis kuusiokolo-ihminen henkeen ja vereen. Mut sit jostain syystä niin pyöräilyssä ollaan menty siihen niin torksiosastolle ihan kamalasti. Ja se on jotenkin, musta tuntuu, että ne rikkoontuu herkemmin. Etenkin työkalut rikkoontuu herkemmin. Kun ne on vaan niin jotenkin, niissä ne tähtiosat on jotenkin niin, en mä nyt tiedä, heikkoja. Mä voin antaa sulle yhden vinkin. No? Park Tool. Ai Park Tool? Ei, mä tykkään Veratoolseista, koska ne on niinku, niissä on värikoodit. Niin, mutta Park Toolin ne semmoiset, mitkä pyörii, ne spinneriasiat, ne on ihan pelkkää luksusta. Ihan hinto kalliit, mutta ne tarvii ostaa kerran. Niin, se on just se, kerran kun ostaa, niin sit se on hyvä. Pistetään injektioruiskut paikoilleen, ja mä oon siis niin hirveä ihminen, että mähän en käytä hanskoja, kun mä ilmaan. Aika rohkeeta. No se on ihan sen takia, että mä en saa tuntumaan mun potilaaseen muuten. Ja mulla on siis tämmöset, mä voin laittaa näin ihan vaan, kun näin ei ne. Mulla on jossain semmoset, missä mä oon leikannut siis sormenpäät. Koska mä vihaan hanskoja, mä yritän ihan vaan niinku sen takia, että tää on perheohjelma. Että mä en näytä huonoa niinku esimerkkiä. Ja nyt alkaa kohta kommenttiketjat, joka väittely, että tää on ihan hirveet käyttää 5.1. Joo, 5.1. Kun porukka rupesi väittelemään siitä, että miksi pitää käyttää 5.1, mä en oo keksinyt näitä jarruja. Oot sä nyt Trainspottingin? Jep. No niin. Tää on tärkeää. Vaikka nämä on periaatteessa ilmattuja nämä nesteet, niin katso miten paljon ilmaa tästä tulee. Kun kaikki ne nesteet ei ole ilmattuja. Mun nyt tehdään ihan niin kuin leffoissa tehdään, että vedetään ilmat pois tästä ruiskusta ennen kuin ruvetaan mitään. Ja tätä ei kannata tehdä kauhean rajusti, koska muuten tänne tulee sitten vaahtoa. Tää on epäilyttävän näköistä. Nythän tässä on se pointti, että toisessa on enemmän, toisessa on vähemmän, eikö vaan? Joo. Niin nyt mulla on ajatus se, että mä laitan täältä, missä on vähemmän, mä laitan tonne. Se, missä on vähemmän, niin sen mä laitan tohon kahvaan. Se, missä on enemmän, mä laitan sitten niinku peräpäähän. Koska nyt kun mä työnnän sitten ensin tosta, niin
todennäköisesti lähtee silloin ilmat niin kuin tuolta ulos. Ja silloin tähän on tilaa niin kuin sen ilman mennä. Noin. Tiputin työkalun. Nyt sun pitää kysyä, että kumpa mä tykkään ilmata enemmän, Shimano vai SRAM? No kumpa sä tykkäät ilmata enemmän, Shimano vai SRAM? Hyvä kysymys. Molemmissa on hyvät puolet. Siis perusti, että GRX esimerkiksi Shimanolla, niin sehän on varsin niin kuin armollinen. Ja sähän voit tehdä semmoisen laiskamiehen ilmauksen, että sä jätät sen vaan niin kuin keräämään kuplia se kuppi. Mutta... Pelkän etupään siis. No ylipäänsä, kun se laittaa sen kupin siihen kahvankiin. Mutta sitten joissain Shimanoissa voi sitten olla tommosia ystäviportteja, mitkä pitää avata, ne on vaikeita. Hyvä, nyt meillä on käytännössä systeemi suljettu noilla. Nyt avataan nämä klipsut. Ja nyt tarkkana tässä on se, että kaikki ilma, joka menee tänne, me ei työnnetä sitä sitten lisää sinne. Mä imasen pikkasen eka taaksepäin. Niin tuolta tulee nyt jonnin verran ilmaa jo. Joten nyt meillä on niin järjestelmä käytännössä sillä, että mä en ota uutta ilmaa siihen, koska se on niin ensimmäinen muoto. Nyt mä avaan etupään. Näin päin. Ja eka mä imasen sisään. Hep. Kato. Aika rajusti tulee. Aika rajusti. Sulla on kyllä ollut ilmavaivoja. Mutta ootko sä kaatunut tällä tai jotain? Olen kesällä ajoin rajusti ulos, että sen jälkeen se meni huoltoon ja siinä meni keula kyllä uusiksi silloin. Niin, et olisikohan se siinä voinut mennä. Hyvä. Nyt mä oon vetänyt tänne ihan hirveästi. Seuraa takapäätä. Eli nyt kahvasta on lähtenyt aika paljon ilmaa. Tuleeko siellä kuplia? Jonkin verran pientä. Joo. Hyvä. Liikutaan pari kertaa tää manööveri. Eikä se ollut kikkareita ja kokkareita, kun joskus ihmisillä saattaa olla. Tietääkseni ei ole. Ei ole kikkareita ja kokkareita, pelkästään ilmaa. Pelkästään ilmaa. Hyvä. Kai satu missään? Olo on normaali. Hyvä. Mä teen tän nyt ilman puudutusta. Kolonoskopia. Joo, luetaan siihen, että potilas itse lääkitsee itse. Pari touhutippaa. Mutta tää ei mikään turha leikkaus oli. Kato, mikä mun lempparityökalu tää on. Totta kai. Totta kai. Mutta siis huom, tää on lukittavat suonipihdit, eli tässä on nää. Eli periaatteessa mä haluan tyrähdyttää verenvuodon. Mä laitan sen tästä ympäri, mun puristaa sen ja siinä kierrä veri. Mutta tää on murskaava periaatteessa, eli sun pitäisi leikata pois vähän sitä suonta. Sitten on pidempi sitten, kun haetaan jotain eturauhasta ja tämmöistä. Mutta nämä on oikeasti ihan parat, tietysti kun mä haen sitä haarukan sisältä jonkun osan. Tää riittää aika hyvin. Tai kun keittää ketjuja. Lääkärikaverit kunnia. Todella kova. Tässä on tosi pitkä veto. Jep. Mikä ihmettä? Hakeeko se itseään nyt vähän aikaa? Mitä hittoa? Tässä on jotain outoa. Niinhän mä sanoin. Mutta mun logiikka ei sano, että mikä se on. Mutta jarrulevy tuntuu ihan niinku sormituntumalla. Tuntuu vähän sen kyllä kuluneelta. Pitäisikö tehdä silleen? Mä nyt teen elämästäni vaikean tässä. Jos mä kokeilen mun pyörän takakin, tai laitan eri jarrulevy siihen, ja kokeillaan piruttain, että olisiko siinä niinku eroa. Koska silloin logiikka kertoisi sen, että silloin voidaan poissulkea se yksi asia, että onko se jarrulevy vai ei. Eiks vaan? Just näin. Joo. Se on parempi, mutta se on silti aika pitkä se stroke. Okei.
tosi outoa. Lääkäri kokeilee itse. Koska tässä on, onko tässä nyt samat? Ei, joo. Okei, pidäs toi. Mä laitan tuohon. Lääkäri puristaa. Siis se on merkittävästi parempi näin. Mene, ei toi stroke niin paha, jos vertaa mun pyörää tähän. Nyt se on sentään niin napakka. Nyt se on napakka, mutta... Kyllähän tää liikkuu. Tässä on vähän... Okei, tää pyörä on seissyt tässä talvella. Me ei saatu niinku ihan minttiä tässä. Nyt kun me äsken, kun kamera oli käynnissä, niin mitattiin jarrulevyn paksuutta ja verrattiin se tuoreempaan levyyn, niin tämä jarrulevy on merkittävästi ohentunut ja siksi se stroke on pitkä. Mutta sitten kun me ruvettiin miettimään tätä asiaa, niin mä huomasin, että tämä mutteri, mä en tiedä näkyykö se, mutta toi hikoilee. Eli siitä tulee vähäsen jotain nestettä. Tossa on tiiveysongelma. Nyt katsotaan, että onko se... Hoppa! Mä en viitti niinku runnoa sitä ihan niinku täysin, sen takia mä vedin sen väärään suuntaan. Että jos toi on huono, niin se tarkoittaa sitä, että sulla on vuotoon siinä. Joo. Se on paras, kun mä en nähnyt, että kahvassa olisi ollut mitään muuta. Kun ton kuivaa kunnolla putsaa. Ja jos tää niinku rupee hikoa lisää, niin sit ongelma on tässä. Silloin toi pitää varmaan vaihtaa toi mutteri. Mä muista, onko siinä tiivistettä sitten? Jossain on tiivistä. Se on se olivi. Olivi ja siinä tiiviste. Niin. Niin periaatteessa se on sitten seuraava steppi on sitten se. Niin mulla ei ole niitä osia täällä vaan. Hyvä, hei! Sä ensi kertaa pistä kanava tilaukseen, laita jakoon, seuraa Ride Instassa ja nähdään polulla. Kiitos Tom. Kiitos Ride.